Гиперборея фестиволин ханту диспет тюх килба хюхтуй Петроскоин кува вестейен школаги. Школах кулуят йо тартут тих руадох. Хюалоги та хлиннен ранду пихал є вестосту. Jan Veiston koulu toimii Petroskoissa viikon ajan helmikuun ensimmäisestä päivästä alkaen. Siihen osallistui 14-35-vuotiaita nuoria, jotka halusivat kokeilla omia voimiaan Jan Veistossa. Koulun oppilaat katsoivat opetusvideoita ja itsekin veistivät jääveistoksia kokeneiden veistejien johdalla. Toiset oppilaat veistivät hyvin pieniä veistoksia, kun taas toisten jäätyöt olivat hyvin mahtavia. Pääaiheena oli Aleksanteri Puskinin sadut. Petroskoin rantakadulla näkee nyt sadun kalastajasta ja kalasta, sadun kuolleesta tsaarin tyttärestä ja seitsemästä urhosta ja muita. Jan Veiston koulu 60. levyyspiiri on toteutettu Karjalan päämiehen tukirahalla. Jan Veiston koulu on osa Hyperboreaa 2023 kilpailun ohjelmaa.